katselemassa kaloja tuolla pinnan alapuolella, että miltä siellä näyttää, onko ketään kotona. Yleensä siellä on ahvenia heti tuossa aika matalallakin tuohon 1,5 metriä, kun kahlaa ja katsoo sinne veden alle, niin sieltä voi nähdä ahvenia ja särkiä. Särki ja ahven on tällainen yleisimmät lajit. On täällä muutama haukikin tässä louhoksessa. Sukelluskoteella ja sen sisällä kamera ja sitten on tämmöinen laajakulma linssi vielä tässä päällä, että saa vaikka halutessa ottaa semmoisia split-kuvia, joissa puolet kuvastaa veden pinnan alle ja toinen puoli yllä. Lähinnä tuollaisiin kalastustilanteisiin tosi kiva, mutta ihan tämmöiseen muutenkin höntsäkuvailuun vedessä. Kannattaa huomata tämmöinen vähän laadukkaampi maski. Näkee huomattavasti paremmin kuin mitä jollain uimalaseilla näkee. Räpylät pikkusen nopeuttaa liikkumista, mutta ilman räpylöitäkin pärjää hyvin. Ja tälle keskikesällä, kun vesi on lämmintä, niin ei tarvi edes välttämättä mitään märkäpukua. Että ilman märkäpukuakin mekin tässä tänään mennään. Sukeltaessa olisi aina paras olla mahdollisimman rauhassa, että sydän lyö mahdollisimman hitaasti, jolloin se hapen kulutus on vähäistä ja pystyy olemaan sitten kauan veden alla. Siellä on ahvenia ja särkiä tuolla. Tulee heti uteliaana katsomaan. Tai yksi ahve oli tosiaan lähellä ja muutama oli vähän kauemmin. Siellä on toinen maailma tuolla veden alla. Sitä ei niinku välttämättä tajuakaan, jos vaan niinku maalaan, että mitä siellä kaikkea näkyy. Mennään vaan nyt katsoa uudestaan. Olen painovyö tänne mukana, niin pitää aina puoltaa keuhkot tyhjiksi, että pysyy tuolla veden alla. Muutama hyvä hengitys ennen sukellusta, niin taas hiilidioksidia pois verestä ja taas pystyy olemaan kauemmin. Tää on kiva olla, kun on kirkasta vettä ja näkyy vielä kalojakin vähän. Siellä ei kuulu mitään ääniä. Niin kun siinä kun pää laittaa vedenpynä alle, niin tulee ihan hiljasta. Oma sydämen jyspitys vaan kuuluu. Täällä on kirkas vesi ja täällä näkee kaloja, että jos haluaa niin uidessa nähdä hienoja maisemia veden alla ja mahdollisesti kaloja, niin tänne vaan.